Moi ja tervetuloa Kauneustupen kanavalle. Mun nimi on Maanu Meikkaa. Tänään me käsitellään semmoista kuin cranberry luukki, mikä on siis tämmönen burgundin punainen. Pohjustan luomet ensimmäisenä Mäkin Soft Ogre Paint Potilla ja sitten mennään tällä Meltin luomiväristäkillä. Ensimmäinen väri on tämmönen kuin blurri. Ja sillä sitten mä käyn lähinnä tuon mun koko luomen, kun mä olen ensin laittanut sitä Soft Ogre Paint Pottia sinne. Vähän niinku pohjaväriksi alle kaikkeen. Sitä ei mitenkään tarkemmin tarvi levitellä. Sitten mä otan tän Unseen-värin, mikä on tämmönen lämmin toffeen värinen. Ja mä menen tämmöisellä häivytyssiveltimellä, pistän sitä tonne luomivakoon ensin. Ja sitten mä otan vähän tarkemman siveltimen. Teen ulkonurkkaa vähän syvennystä. Ja häivyttelen sen toki sitten paremmin pois. Mä halusin, että tää on tosi semmonen pehmeä ja erittäin hyvin häivytetty. Sen takia näin paljon tämmösiä vaaleita asteita tässä. Ei kannata unohtaa alaluomea. Sinnekin mä sitä vähän sen sutasen pohjaväriksi. Sitten mä otan tän Enigma-värin, joka on se semmonen viininpunainen justiinsa, mitä harvemmin tulee käytettyä silmämeikissä, mutta se on erittäin kaunis ja tälleen syksyä kohden kun mennään, niin ihan kiva väri. Laitan sitä noin puolesta välistä keskelle luomiväri. Häivyttelen ja lisäilen koko ajan niin paljon kuin miten sä itse haluat, kuinka vahva se on se silmämeikki, niin sen verran sitä sinne pakkailet sitten ja häivyttelet ja pakkailet ja häivyttelet. Seuraava väri. Cranberry Mäkiltä. Tää on tämmönen helmiäinen nyt tämmönen karpalo. Olipas se vaikea etsiä se sana sieltä. Ja tätä mä laitan tämmöisellä pienellä siveltimellä tohon sisänurkkaan. Tää on vähän jännä luomiväri siitä, että tätä pitää vähän rakentaa, myöskin pakata sinne pari kertaa, että siitä saa sen intensiivisen cranberry värin. Koe tämän dipliner, mun luotto, kaveri, ja mä aloitan tästä mun ulkonurkasta tämmöisessä tosi hienosti tarkennetussa klipissä, niin miten mä teen mun kissarajaukset. Lähinnä tää on vaan, että tehkää rajaukset nyt tässä välissä, koska mä tiedän, että kaikki ei halua tehdä tämmöisiä tosi vahvoja rajauksia. Tää toimii kevyemmilläkin rajauksilla, huom, muistakaa se. Narsin Raquel-niminen huulipuna ja Mäkin Barely Boldly Bear, joo niin päin, rajauskynää huuliini. Ja me ollaan valmiita. Tämmönen ihana syksyisen lämmin silmämeikki. Toivottavasti tykkäsitte. Mä tykkään tästä väristä erittäin paljon. Ja oli ilo tehdä tämä video tänne kanavalle. Joten kiitos kun katsoit. Ja nähkäämme seuraavassa. Moi moi!